Kiitokset ja hyvää aamupäivää kaikille. Aihe on mielenkiintoinen ja siitä riittää mielipiteitä. Mä lähden kertomaan oikeastaan siitä, että minkälainen muutos on tapahtunut ajattelutavassa. Tämä asia, mikä on yrityksille hyvin tuttu, on tullut sitten onneksi myös yhteiskuntaan muille toimijoille. Eli se, että aikaisemmin on nähty, että ihmiset on hyvin järkeviä, rationaalisia, tekee elämänsä valintoja ajatellen omaa etuaan. Siihen ei vaikuta muiden mielipiteet eikä tunteet. Ja sitten toisaalta, kun me katsotaan mainontaa, niin siellä on jo näkynyt pitkään se, että mehän ei olla kovin rationaalisia. Tämä, mitä Pertti tässä puhui siitä, että meillä on tämä automaattiohjaus päällä tietyissä asioissa, niin pitää täysin paikkansa. Mehän ei pystytä käsittelemään valtavia tietomääriä ja tekemään rationaalisia valintoja joka ikinen kerta, kun me tehdään päätös. Sen takia meillä on tiettyjä nyrkkisääntöjä, joilla me helpotetaan sitä päätöksentekotilannetta. Valitaan sillä automaattiohjauksella. Ja meihin toisaalta vaikuttaa se, että mitä ympäristö meistä ajattelee, mitkä meidän tunnetilat on. Ja sen takia puhutaan tämmöisestä rajoitetusta rationaalisuudesta. Se toimii ihan fiksusti toisinaan, kun oltaisiin aika tyhmiä, jos me yksinkertaiseen päätökseen käytettäisiin semmoinen mieletön analyysiaika. Mutta tämä asia nyt on tullut vahvasti sekä OECD:ssä että EU:ssa ja nimenomaan kuluttaja-asioissa. Ja idea on yksinkertaisesti se, että kun me suunnitellaan toimenpiteitä, niin eikö ne kannattaisi suunnitella sen mukaan, miten ihmiset oikeasti toimii, eikä jonkun ideaali kuluttajan mukaan, joka on totaalirationaalinen ihminen. Ja tässä on muutamia esimerkkejä niistä meidän toimintatavoista, jotka mun mielestä kaikki tunnistaa itsestään. Me luetaan pääviestit, se mikä on kissankorkusin kirjaimin, niin se me nähdään. Pikkuprintti ei monesti ole niin tärkeää. Me ajatellaan, että tänään voi vähän slarvata, viikon kuluttua aloitetaan se terve elämä. Uskotaan vakaasti siinä vaiheessa, että me tullaan niin tekemään. Me ollaan mieluummin laiskoina, kun ollaan aktiivisia. Jos joku asia vaatii ylimääräistä ponnistelua ja helpompikin vaihtoehto on olemassa, niin mieluummin otetaan se iisimpi juttu. Ja sitten jos joku näyttää meille tietää, että valmiiksi on laitettu rasti johonkin ruutuun, niin me oikeastaan hyväksytään se, että joku on päättänyt meidän puolestamme. Eli nämä käyttäytymismallit on meille kaikille yhteisiä, ei vaan mitenkään heikoille kuluttajille. Ja niin kuin mä sanoin, niin nämä säästää aikaa tietysti, ei välttämättä ole ihan turmiollisiakaan aina, mutta kysymys on siitä, miten näitä meidän käyttäytymismalleja sitten käytetään hyväksi, minkä asian eteen niitä käytetään, miten meitä johdatetaan tekemään päätöksiä, onko ne päätökset sitten meidän kannalta fiksuja ja järkeviä. Ja tämä ajattelutapamalli näkyy sitten nyt OECD:n viime vuonna antamassa suosituksessa kuluttaja-asioiden päätöksenteosta. Siinä yhdistyy monta hyvää asiaa. Siinä lähdetään siitä, että mitä käyttäytymistaloustiede kertoo meistä ihmisistä, niin se on merkityksellistä ja pitää suunnitella toimenpiteet sen mukaan. Siinä lähdetään siitä, että ei ensimmäiseksi pidä rynnätä sääntelyä tekemään. Pitää miettiä, onko muita edullisia vaihtoehtoja, joilla päästään samaan päämäärään. Tämä ei tarkoita sitä mitenkään, että sääntely olisi aina ei-toivottava. Sääntely on joskus hyvinkin paikallaan, kun on puhuttu esimerkiksi pikaluotoista. Eli joskus se on se vaihtoehto. Mutta täytyy katsoa myös innovatiivisesti kaikkia muita keinoja, joita tulee käyttäytymistaloustieteen puolelta. Meillä täytyy olla riittävä tietopohja ennen kuin lähdetään toimenpiteisiin. Ja kun me jotain toimenpiteitä päätetään tehdä, niin kannattaa seurata, mitä käytännössä sitten tapahtuu. Eikä ladata uusia keinoja toistensa päälle, vaan ottaa ehkä joskus myös askel taaksepäin ja todeta, me mentiin harhaan, nyt täytyy miettiä koko homma uusiksi. Ja tässä näkyy tämä päätösprosessi, mitä sitten tämän OECD:n suosituksen mukaan kannattaisi käyttää näissä kuluttaja-asioissa. Siellä on mukana sidosryhmien kuulemiset, vaikuttavuusarvioinnit, käyttäytymistaloustiede, järkevä sääntelymalli. Se on minusta tosi hyvä ja toimiva malli ja antaa todennäköisesti parempia lopputuloksia kuin se, että paniikissa lähdetään tekemään yhtäkkiä joku toimenpide, jonka seurauksista ei ole täyttä varmuutta. No, tässä tapauksessa edellä on kuultu, että mikä on se ongelma ja mikä on sen syy. Siitä me kuultiin.
joten siihen ei kannata nyt tässä yhteydessä sitten mennä sen enemmälti. No mitä tässä on nyt tehty jo? Siis tämä ongelmahan ei ole mitenkään uusi. Tämä on tiedostettu jo aikaisemmin. Ja direktiivissä, joka koskee audiovisuaalisia mediapalveluita, eli puhutaan nyt TV:stä, niin siellähän on oma kohta, jossa todetaan, että rohkaistaan tämmöistä itsesääntelyä silloin kun on kysymys lapsiin kohdistuvasta markkinoinnista ja kysymys tämmöisistä epäterveellisistä elintarvikkeista. Tätä direktiiviä ollaan parhaillaan arvioimassa, eli saa nähdä, tuleeko siinä jotain uusia pohdintoja, mutta se lähtökohta on itsesääntely. Meidän kuluttajasuojalain markkinointisäännöksissä on sellainen, että ei saa suoraan lapsille tehdä ostokehotuksia. Se on semmoinen vanha, jo pitkän aikaa voimassa ollut periaate. Ja sitten jo vuonna 2004 tehtiin yhdessä Opetushallituksen ja Elintarvikeviraston sekä silloisen Kansanterveyslaitoksen kanssa tällainen ohjeistus lapset ja elintarvikkeiden markkinointi, joka oikeastaan kuvaa aika hyvin sitä, että kun lapsia niin sanotusti viedään näillä kaupanpäällisillä hahmoilla ja muilla, niin mitä sitten mainostajan tulisi ottaa huomioon. Ja tätä mun käsittääkseni on käytetty paitsi sitten näissä valmistajissa ja myyjissä, niin myös sitten mainostoimistojen käytössä on tämä ollut. Koska jo silloin tiedettiin, että mitä nämä haitalliset elintarvikkeet on suhteessa lapsiin. No EU-tasolla on sitten tämmöinen porukka, jossa on isoja elintarvikealan toimijoita. Ne on vuodesta 2007 sitten tehnyt tämmöistä itsesääntelyä ja ideana siinä on, että ei mainosteta alle 12-vuotiaille, taikka jos mainostetaan, niin sitten täytyy olla tietyn tyyppisiä kriteereitä täyttäviä elintarvikkeita. Ja tätä sitten arvioidaan vuosittain, että miten nämä yritykset on tässä onnistuneet. Suomessahan esimerkiksi Elintarviketeollisuusliitolla on sitten omia ohjeistuksia ja näitä löytyy kyllä näitä itsesääntelytoimenpiteitä. Tässä on nimenomaan tärkeää, että on olemassa tämmöinen yleinen periaate, jonka pohjalta sitten kukin yritys, joka on mukana tässä, antaa omat täsmällisemmät sitoumuksensa ja sitten tämä ulkopuolinen arvioija katsoo, miten ne on toteutuneet. Tällainen porukka, joka koostuu sitten paitsi valmistajista, niin myös näistä jälleen vähittäismyyjistä, niin on sitten asettanut tavoitteet myös siihen, että mitä jatkossa tehdään tälle asialle. Ja siellä on nimenomaan lähdetty kiinnittämään huomiota siihen, että avataan sitä toimintaa enemmän ja lisätään näitä merkintöjä ja kuluttajainformaatiota ja sitten 2018 mennessä niin lopetetaan tämmöinen alaikäisiin alle 12-vuotiaisiin kohdistettu mainonta niiden tuotteiden osalta, jotka ei täytä näitä tiettyjä ravintoarvoja. Eli tämä on hyvin samantyyppinen kuin tuo edellinen ja siinä sitten on myös nämä seurantajärjestelmät. Ja siinä on tietysti tärkeää, että siellä on taustalla myös näiden tuotteiden koostumuksen miettiminen ja nimenomaan sitten selkeä ravintotiedon antaminen. Eli tavoitteita on monilla tahoilla tällä hetkellä. Tämä itsesääntely niin herättää tietysti aina ihmisissä erilaisia mielipiteitä. Itsesääntely sinänsähän on todettu EU:ssa, että se on ihan hyvä työskentelyväline. Siinä täytyy tietysti miettiä se, että kuka asettaa ne tavoitteet siinä itsesääntelyssä, onko ne riittävän kunnianhimoisia ne tavoitteet, että todella se ala kehittyy sen itsesääntelyn myötä. Eli onko se kannustava sillä tavalla vai onko kaikille itsestään selvää, että näin me joka tapauksessa tehdään. Onko se sen tyyppinen malli, että jos joku yritys haluaa olla edelläkävijä, niin se ei sitten hirveästi kärsi heti menetyksiä, jos se ottaakin sitten ihan uuden suunnan tässä toiminnassaan. Ja sitten keskeistä on tietysti, että mitä sitten tapahtuu, jos niitä itsesääntelysääntöjä ei noudatakaan. Jos on laki kyseessä, niin siitä on sitten tietyt seuraamukset, mutta onko itsesääntelyssä, ja se on yksi kohta sitten, mihin on kiinnitetty huomiota. Näissä itsesääntelyohjelmissa niin tietysti ne on hyvin samantyyppisiä kuin tämä Norjan malli, mitä tässä esiteltiin. Ikäraja on Norjassa se 13. 13 on Facebookin ikäraja, että mä en tiedä onko se tullut. Siitä sitten tässä on 12. Mutta tietysti
nämä perheohjelmat on se keskustelu sitten, että mitä tapahtuu perheohjelmissa olevalle mainonnalle, onko tämä ikäraja ok sinänsä, ja sitten se suuri kysymys, että mitä sitten tapahtuu tuotteiden koostumukselle tässä itsesääntelyssä. Että nämä on sellaisia pohdittavia asioita kaikki. Mutta miten sitten voidaan vaikuttaa näissä asioissa? Miten voidaan ohjata tätä toimintaa? Niin meillä on tietysti tämmöisiä esimerkkejä, että ei saa sitten myydä lainkaan haitallisia tuotteita. Se on kova juttu. Voidaan sitten päättää, että tietyissä tilanteissa ei saa antaa näitä haitallisia tuotteita. Meillähän on koulu sellainen hyvä ympäristö Suomessa, jossa on hyvin paljon tehty tätä työtä siitä, että mitä kouluissa on käytössä. On puhuttu näistä välipala-automaattien karsinnasta ja terveellisistä sisällöistä sinne, ja sitten näissä opetusohjelmissa taas on kiinnitetty myös huomiota tällä hetkellä tähän terveelliseen ravintoon, että siellä on hyvin paljon tehty tätä työtä. Sitten voidaan tietysti lakipohjaisesti säännellä myös tuotteen sisältöä. Eli nyt sunnuntaina, kun oli kuluttajaoikeuksien päivä, niin UK:ssa tämä kuluttajajärjestö teki tämmöisen selvityksen ja julkisti sen, jossa todettiin, että jossain tämmöisessä aamiaismuropatukassa oli sokeria yli 40%, mikä on aika huima määrä tietysti. Eli onko tähän mahdollista puuttua? Sitten voidaan vaikuttaa hintaan, joka on hyvin tehokas tietysti kaikille meille aina. Ja siinä on verotus. Meillähän on tätä sokeriveroa. On puhuttu tästä asiasta, miten se toimii. Makeisvero, se on yksi tekijä. Voidaan antaa kilpaileville terveellisille tuotteille etua sitten taas hinnassa, eli tuoda niiden hintoja alaspäin. Ja sitten voidaan säännellä hintamainontaa juuri sillä tavalla, että se isompi ei tuo sitä paljon osalennusta, vaan sitten se hinta pysyy samana. Nämä on kaikki tämmöisiä perinteisiä keinoja, mitä voidaan tämmöisessä käyttää. Ja siinä nyt sitten on tutkittu, niin on todettu, että jos annetaan halvemmilla hinnoilla näitä terveellisiä tuotteita, niin se ei vielä johtanut ihan hyvään lopputulokseen, koska niitä ostettiin kyllä enemmän näitä terveellisiä tuotteita, mutta sitten kun rahaa jäi, niin sitten ostettiin sillä näitä epäterveellisiä tuotteita taas. Et parempi keino sitten tämän tutkijan mukaan tämmöinen syntivero olisi semmoinen yksi askel siihen suuntaan, että perheet enemmän miettisivät sitä omaa kulutustaan. Et se on yksi keino. Et näitä on monen tyyppisiä ja näähän on hyvin perinteisiä. Ja tässä on myös listattu sitten näitä, joita nyt on kokeiltu eri yhteyksissä. UK:ssa nyt tupakasta poistettiin kuvat myös muun muassa, että ne on kaikki samanlainen näköisiä ne tupakka-askit. Että ne on tämmöistä, miten mä sanoisin, sitä hampurilaisateriaa sitten sekoitettuna. Ei tule eroa siinä. Kaliforniassa on puututtu hampurilaisaterian kanssa annettuihin leluihin. Me voidaan kehua yrityksiä ja kansalaisia, jotka toimii fiksusti, antaa julkista tunnustusta. Kuluttajakasvatusta voidaan tehdä ja kai sitten 4-5-vuotiaat onkin siinä jo hyvä kohderyhmä tutkimusten mukaan, että sieltä pitäisi aloittaa. On itsesääntelyä. USAssa on kokeiltu sitä, että tehdään erilaisia sipsejä vihanneksista ja niihin laitetaan jotain näitä hahmoja mukaan ja sitten annetaan niitä kilpailevia vaihtoehtoja näille epäterveellisille. Ja tosiaan näitä voisi listata vaikka kuinka paljon. Mutta se, mikä on nyt musta se mielenkiintoista, on mitä tämä käyttäytymistaloustiede tuo mukanaan. Eli miten meidän tätä automaattikäyttäytymistä voidaan käyttää hyväksi sitten ihmisten ohjaamisessa terveellisiin valintoihin. Ja tämä on tätä tuuppaamista, tämä nudge, jossa on ideana se, että ei rajoiteta ihmisen valinnanvapautta. Se saa vapaasti valita ihan epäterveellisiäkin ruokia, mutta näitä käyttäytymismalleja sovelletaan sillä tavalla, että jotenkin se epäterveellisen valitseminen tulee vaikeammaksi. Ja sitten taas terveellinen on helpompi. Eli voidaan esimerkiksi hyvin usein näissä käyttää tätä liikennevalomallia, jonka kaikki tunnistaa, että punainen on paha ja vihreä on hyvä. Laitetaan se vielä pakkauksen etupuolelle kaupoissa, josta näkee suoraan sitten sen, että onko se ok tuote vai ei. Tai ravintoloissa, ruokalistoissa sitten näkee suoraan, että mikä on sen tuotteen. Selkeä signaali, ei tarvitse hurjasti miettiä. Asetellaan tuotteita sillä tavalla, että on helpompi ottaa ne terveelliset, tulee esimerkkejä. Sitten on tämä, että kun lapset ostaa hampurilaisaterian, niin
Siellä Suomessa esimerkiksi on hyvin, että ei ole oletuksen, että tulee virvoitusjuoma, vaan siellä oikeasti valitaan, että ottaako maidon, veden, mehun vai virvoitusjuoman. Mutta USAssa Burger King, joka on aikaisemmin toiminut niin, että oletuksena on ollut limu, niin on nyt vaihtanut sen niin, että se ei ole oletus tämä limu, vaan täytyy valita. Ja silloin tulee ehkä valittua se terveellisempi vaihtoehto. Ja sitten tämä annoskoot, mistä Pertti just musta puhui, että millaisia annoskokoja sitten ylipäätään tarjoillaan. Tämä Buenos Airesin esimerkki oli mielenkiintoinen. Siinä on taustalla tämä Pohjois-Karjala-hanke ja siellä on siis tehty sellainen, että ravintolapöydissä ei ole suolasirottimia ja sen saa kyllä, eli siis ei estetä sitä suolan käyttöä, mutta sen ruokailijan täytyy ensin maistaa sitä ruokaa ja pyytää se suolasirotin tarjoilijalta. Ja sitten tulee sakot, jos se suolasirotin on pöydässä valmiiksi. Eli sinänsä aika tämmöinen halpa konsti vähentää sitä suolan kulutusta. Ja sitten on sosiaalisen paineen hyväksikäyttö tietysti, että jos kaikki muut toimii fiksusti, niin voiko sä niin kuin yksinäs toimia sitten toisin. Ja näitä nyt on tehty näitä tutkimuksia, että yliopistoalueella, että jos kaupassa vihreät jalanjäljet vie suoraan hedelmätiskille, niin hedelmiä ostettiin paljon enemmän kuin normaalisti. Ihmisen on helppo noudattaa sitä mallia, että tästäpä taaperran sinne, mihin nämä askeleet näyttää. Ja sitten toisaalta, kun pistettiin lähelle sisäänkäyntiä hedelmiä, tehtiin sitä houkutteleva, laitettiin vihreä alusta. Mä en tiedä, miksi pitkänomainen kori oli tässä tärkeä, mutta joka tapauksessa niin kulutus kasvoi noin 130%. Eli aika pieniä juttuja, joilla sitä kulutusta saatiin lisättyä. Tässä oli yksi hotelli, joka aamiaistarjoilussani pisti omenat tuolla tavalla tuommoiseen fiksumman näköiseen tarjoiluun. Siinä vieressä luki, että omenapäivässä pitää lääkärin loitolla. Ja sitten tuosta oli helppo ottaa tuommoinen kaunis omena. Siinä oli myös sitten korissa omenia ja siinä tehtiin sellainen mielenkiintoinen havainto, että nuoremmat otti rohkeasti tuosta designatusta jutusta ja vanhemmat otti sitten korista nöyremmin. Mutta otti kuitenkin, eli siis lisäsi selvästi taas kulutusta. No sitten tässä firmassa tehtiin niin, että tämä teki aika paljon työtä käyttäytymistaloustieteen kanssa tämä yritys, niin maanantai-aamuna oli tämmöinen tarjoilu, siellä oli hedelmiä ja muffinsseja tarjolla ja sitten niitä vaihdeltiin vähän, miten ne oli siinä pöydällä. Ja siinä oli myös peili. Ja silloin vielä, jos ihminen näkee itsensä, että nyt mä olen juuri lankeamassa johonkin epäterveelliseen, niin sillä on sitten pysäyttävä vaikutus. Jos ne on vähän hankalasti saatavissa, että pitää vähän kurkotella, niin sekin sitten johtaa siihen, että otetaan sitä, mikä on lähempänä. Tietysti voi sanoa, että jos suomalaisessa toimistossa olisi muffinsseja, niin se on ihan harvinaista, että ihmiset voisivat olla valmiita näkemäänkin vaivaa ottaakseen se muffinsin sieltä. Ja sitten siinä tosiaan havaittiin vielä sellainen jännä juttu, että kun ihmiset tuosta eteni sitten hissille ja huomasi, että naapurilla olikin hedelmä ja mulla muffinssi, niin sitten ihmiset haki vielä sen hedelmän, koska ihmiset myös ajattelee niin, että jos mä lisään sen hedelmän siihen, niin se jotenkin vähentää niitä kaloreita, kun siihen tulee tämmöinen terveellinen lisä. Tämä oli ihan selkeät havainnot tehtiin tuosta selvityksestä, miten ihmiset toimii. Tässä on malli siitä, miten on ehdotettu muutettavan kaupassa näitä hyllymetrejä, mistä Pertti puhui, että laitetaan tavallaan uuteen järjestykseen niitä, että nykyisinhän siellä on keksit ja murot ja leivät omissa hyllyissään ja sitten tässä on ehdotettu, että olisikin sillä tavalla, että olisi kalat ja kananmunat, hedelmät, vihannekset ja terveelliset murot omassa paikassaan ja sitten toisessa paikassa olisi sellainen, mitä nyt ei pitäisi käyttää ihan jatkuvasti, semmoiset tuotteet ja epäterveelliset. Eli tavallaan, että silloin kun automaattiohjauksella menee kauppaan, niin kiertäisikin vaan sitä osaa, missä on ne terveelliset. Samoin on havaittu, että jos laittaa tuohon ostoskoriin semmoisen, että tälle puolelle kerää terveelliset ja tänne epäterveelliset, niin ihminen toimii sen mallin mukaan. Mutta lapsethan tuntee brändejä ja vanhempien olisi hyvä kysyä lapsilta, minkälaisia.
On näitä advergamesia, sosiaalista mediaa, niin kuin tuli esille. Lapset ei tunnista sitä myyntitarkoitusta eikä mainontaa. Ja lapsiin vaikuttaa valtavan paljon keräily, jota yleensä käytetään näissä figuureissa hyväksi. Lisäedut, tutut hahmot ja kavereiden ratkaisut. Ja kun vanhempien päätösvaltaa pitäisi kunnioittaa, eikä sen ohi pitäisi mennä, niin kysymys on tietysti, millaisia tuotteita on tarjolla, eli tämä, mikä tässä aikaisemmin tuli esille, mikä se valikoima on, mitä informaatiota saa helposti vaivatta ja miten sitä sitten sieltä löytää. Eli se, mitä tarvitaan, on tämä OECD-mallin mukaan niin ennakkoluulotonta keinovalikoimaa, kohtuullinen vastuujako. Ei voida sanoa vaan, että valistamalla ihmisiä tekee oikein ratkaisun, jos tarjonta on jotain muuta kuin terveellistä. Ja sitten tarvitaan nimenomaan selkeä tavoitteen asettelu. Ja kysymys on siitä, kuka asettaa ne tavoitteet, miten tätä ohjataan ja seurataan, jotta päästään aidosti eteenpäin. Kiitos.